Moro, moro taas. Tässä taas aukotekova ollut tääkin viikko, koko viikko nähtävästi. Vielä viikko ihan loppu. En tiedä mistä näitä löytyy tällaisia. Täältä näitä löytyy. Aika puisia palastoja taas, että ja sellaista ikimehtää tälläkin kohdalla ollut välillä, että ei tiedä mihin näitä aina suikkis menemään, mutta hyvähän se, että puuta lähtee. Joo. Tuossa on eessäpäin kohta muutama aika iso kuusi taas, niin ja osaisinkohan mä kertoa jotain vaikka tosta vastasahauksista. Miten niitä nyt sitten tehdään tuohon isoon puuhun? Niitähän tehdään sen takia, että se puu ei halakeen. Jos niin kuin tässä käy koneessa, niin ei aina riitä tuo laippa puun läpi, niin kertasahauksella, niin silloin pitää tehdä niitä vastasahauksia sitten sinne puolelle ainakin, että mistä se ei välttämättä yletä läpi tuo laippaa. Ja vasta ja ihan sinne kaatopuolelle varsinkin. Tuo puu, iso puu sitten painaa paljon, niin se ei välttämättä jo sahaa jaksa sahata sillä lopusta läpi sitä enää. Sitten siinä käy silleen, että hyvä tukkipuu halakee. Voi haleta tuonne johonkin 5 metriä asti monolaturilla. Jos niiden kanssa repii ja riuhtoo. Aina se lähtee paremmin kaatumaan sitten puu, tehdään niitä vastasahauksia. Mutta kohta voidaan vähän katsoa tarkemmin sitä tuossa noin. Se on ainakin 3 isoa kuusta. Yksi on tuolla tosi iso tuolla kulmassa. Sittenhän jo työpäivä alkaakin tässä ole jo. Pikkuhiljaa palaamis. Joka on jo ketjuvaihettava, se näkyy ihan sirkuttava. Tää tuo leikkaa ihan mukavasti siellä. No, katsotaan. Jaa, jokohan sitä nyt pitää sitten ruveta suunnittelemaan ottaa tätä isoa tästä. Mulla on ainakin yksi latva vielä. Eikö tästä mitään? Näyttäisi olevan semmonen pätkä, että siitä ei tee tulla. Tietää se tuohon risukassaan. Nyt polkastaa kyllä nämä taimet tästä ympäriltä nuri. Tuonnehan se olisi tuonne eteenpäin ehkä paras kaataa nyt tästä näin. Elikkä tännehän sitä on tänne takapuolen, voitetaan tuo risu. Takapuolen mietee monesti tuota pari kolmekin päältekkäin. Sille tulee sille puulle vähän tilaa ruveta kaatumaan ja minä vien melkein puoleen väliin asti tuota
tuun vastasahaukseen sinne. Sitten tää laita on tärkeä, jos kaataa tuonne eteenpäin, että tota, sit on otettava ainakin sen verran auki, että se laippa ylettää läpi. Et jos siinä jää vähänkin tosta kiinni, niin sit se kaatuu tuonne vasuriin se puu. Ja sittenkin voi aleta tuo. Ja samat, että tällainen näinkin iso puu, niin tälle lajallekin voi vähän tehdä. Ja nyt tuo ei tuo puu käytännössä ole enää kuin varmaan 1/3 maksimissaan, niin pinta-alasta kiinni mitä se on tuossa, niin pitäisi lähteä aika hyvin. Se jo kallistuu. Meti iso puuhan, se on tää. Sinne meni. Irrotin ihan, ajattelin ja jätän koneen tänne. Näin. Sitten lyhyt laippasen kouran ongelma on se, että jos me otetaan puolta ton laippakotelo tuohon niinku tuohon leikkuupinna tälle puolelle, niin sitten ei suostu sahaamaan ollenkaan tästä läpi tää kouraa näin isosta puusta. Ja tässä on semmonen ominaisuus tässä kourassa, mikä ei ole kovin mukava ominaisuus. Se lähtee tuommoinen pieni repeämä. En nyt haittaa mitään, kun se on. Samalla voi katsoa, että on varmasti ehjä tuo puu. Siitähän sitä katkaistaan nyt sitten ensimmäinen 5/2 tukki. Se terävämpi saisi ketju olla, mutta tehdään nyt varovasti näin. Mä viitin lähteä nyt näitä vaihtamatta ketjua. Tulee. Lähtisi otettava toinen 5. Kone ei tarvi. Kyllä menee peruutettava tänne, että saadaan tähän tilaa, kun pitää tuo toinenkin iso puu maastua tekemään, niin piti tuohon puijan niitä. On se painava puu, kun ei meinaa liikkua mihinkään. Hyvin sirkuttaa. Tällä ketjulla alkaa olla vähän riski puotella näitä ilmassa noin isoja puita. Kyllähän tuo hiiaamalla onnistuu aika hyvin. Siinä on vähän mutkaa vielä puusta poikki, niin loppu menee kyllä puituun. Se oli 4 mottia, 31 metriä 39 senttiä pitkää. Väri oikein kunnolla sattunut. Jaha, sitten seuraava iso puu. Vai tekisikö nää pienet nyt tästä? Tehdään nää nyt tästä samaa tien, kun kone on tässä näin, niin nyt kun tilaa tässä tehdä nää. Kokoista puuta tällä vähän tylsällä ketjulla, niin ei edes huomaa, että siinä menee poikki. Tästä nyt tehtyä tuonne. No, enää paksuus loppua kesken, enää ajattuu enää tukkii, mutta kyllä se just riitti vielä.
mennään tälle puolelle tästä. Tuommoinen lippa, niin otetaan pois ja kuiturungoltahan tuo näyttäisi olevan mukaan niin paljon, että ei voi paneeria tehdä. Joo. Kyllä se nyt on alennuttava vaan tänne ulos vaihtamaan taas ketjun ja varmaan leikkaa tämän pois tästä näin. No niin, nyt on uusi ketju vaihdettu. Tähän tehdään samaa hommaa, eli tää on vähän isompi vielä kuin tuo äskenen. Tuonne kaksi ja siitä laita auki sen verran, että ylettää tehtävä tältä puolta, kun tuolta toiselta puolta, niin on hankala vähän ottaa tuolta takanta kouraa tää puu. Toivottavasti riittuu. Otetaan vielä tuosta alta pois ainakin. Minäkin olisi kannattanut ehkä tuo hakea tuolta eestäkin. En piti tuonne se edelliseen kasaan enää tätä vie, on liian pitkä matka. Tässä voisi tehdä nää tästä kyllä tosiaan alta pois. Saadaan tilaa tähän lisää, jos joutuu ajamaan koneella tuota puunlaitaa pitkin sitten kuinkin paljon. Niin. Otetaan tuo mukka pois. Sitten kyllä pitkäkin. Vielä täältä ja jokohan tässä nyt ois sitten tilaa. Mennäs jää ton iso puu oksiin kiinni tuo. Tosi juokseva kuusi oli tää. Saanko tän kaataa ihan tästä vai tarvitsetko tänne työntämään? Kyllä mä luulen, että tää pitäis lähteä tästäkin, kun tää näyttäis siltä, että tuossa on oksat tuolla vasemmalla puolella. Kallistetaan taas tällä kopii. Kallistuksella on vähän, niin saadaan voimaa. Kääntöön voimaa lisää. Testin lähti siitä, niin tommoisia puita on kyllä taas. Siellä näyttäisi olevan laho. No, siitä ei ruveta miettimään, että otetaan se laho suoraan. Suoraan tosta noin. Se saattaa olla jo yli paksukin taas muuten sorvi. Niin tää vähän paremmin leikkaa nyt tää uusi ketju. Otettava ainakin vielä yksi maata vaste. Sitten on ihan turha lähteä repimään tuossa. No ei, se ei lähde mihinkään siitä. No syötetään tuossa telaa päällä taas. Kerta noin hyvin sattuu. Tämä on jo vähän tukehtua oksyyn.
Siellä on vähän lähemmät päästä. Kokeillaan. Ei se liiku vieläkään mihinkään. Tää on tarttava alapuolta. Tässäkin on jo oksia aika paljon, mutta vielä tästä nyt korvia tästä puusta uskotaan just tehdä. Pituus uusista. No. On vaikea nähdä tuo, että millä kohdalla se on. Se laippa menossa tuolla. Tää on nyt saatava tänne tehtyä sitten. Tää on vähän tällaista... pelleilyä näitten kanssa aina. Näitten isojen, mutta... taas otettava pituus uudestaan, kun tullaan hakkuutettua. Siitä voidaan tehdä vielä sorvi siinä, että olisikin paksuttaa niin paljon. No niin, 4,7 mottia, 4 mottia 32 litraa. Tämä on kelepa kokoinen puu. Tuo viimeinen on kyllä todennäköisesti yli 5 motia jo sitten. Hyvin kiinni. Nostellaan nää tästä eestä nyt. Ehkä on sattunut väri. Se on takaterä jo niin auki, että se ei tahdo sattua. Varsinkaan kun tuo puu oli tuossa maassa kiinni tolleen oksien varassa, niin hän se tippunut tuosta katkaisusta oikeastaan mihinkään. Otetaan mänty. Ja mänty taas tälle puolelle. Aku pitkää vielä. Pitäis näitä kuiviakin taas tehdä täältä näin pelistä pois. Mä ajattelin, että tästä tulee lyhyt video, kun minä teen nää muutaman ison puun tästä, mutta paskan marjat. Sehän on puuta niin paljon pienellä alueella taas, että... yritettävä kyllä saata siitäkin pois. Menisin nähtävästi unohtaa. Ei ne oikein tykkää niistä tuolla kuitutehtaallakaan. Varmaan nousee hemmettiin siitä, kun se tippuu. Siellä on yksi alle jäänyt kuiturunko. Sitten meinas nostaa yks tuommonen törö.
tuota nosturitarpeet vielä kääntyi tuohon 4.5 tasan päälle. Näyttää tulee on vielä kaksi, ei yhdellä pitkällä mennyt. Mä huijaa silmää niin hyvin tämmönen puukko, tässä on niin hemmetin juoksevaa tää näin, että täällä välillä on. Jää ihmettelemään suorasta, mitä näistä tekee. Uhmos on tattu männy vielä tänne. Jääty tuli kallellaan, kun mennyt lähteä kaatumaan. Mikäs kauhean iso puu ollutkaan. Ruoka pois ja nyt siinä on mutkaa. Taisi tulla vielä ihan hyvää tukki tuosta viimeisestäkin. Tehdään mäntökuituja. Ja lava. Sieltä tämä latva. Ja tuossa meinasin jo uutta kameraakin hommata, mutta sitten pöytä tuo GoPro 9, niin ei se ole kyllä sen parempi kuin tuo 8 oikeastaan. Mitä kattonut noita testejä, niin enpä viiti ostaa, kun taitaa olla osapuinteen toiset osa-alueet huonommat kuin kasissa, niin on tässä nyt ahtaampa saakelitukia, mihin näitä tehtyä. Ajattelinkin, että varmaan yritettävä pärjätä tuolla kasilla sitten pitempään. Tai en tiedä sitten, jos siihen tulisi joku softa päivitys. Ainakin toisto on ollut sitä mieltä, että siinä ei ole kyllä, kaikki osa-alueet ei ole paremmat kuin kasissa. Niin. Etetään nyt sitten vielä ostamatta. Ja taas tuokin pois tuolta alta, niin saadaan hyvää tilaa tähän kaata. Tässä joutuu ajamaan Eetu takaisin, tää kone paluu koko ajan tänne alamäkeen päin. Pitäisi päästä lähemmät tuota isoa puuta oikeastaan aika alaspäin koko ajan. Siitä on otettava lyhyempi kuin on mukkaa. Sama homma tässä. Vastaa siitä 4.9 ja sitten varmaan 5.6. Sitten onkin haara siellä vastassa seuraavaksi. Ei sitä enää tukki ihan paksu siitä. Vielä toinen haari ja sitten retkäyttää tää iso puolesta nuri. Ja se olikin poikki.
Ei nyt ihan me putkee taas. Vittolainen. Tietysti lentää vielä läpi. Tässä on taas 4,5 motin murikka suurin piirtein. No, asetuhan nyt sinne, niin sahataan tällä kertaa ensimmäisenä tuonne laijalle se. Sitten tähän. Kaksi päältekkäin siihen. Ja nyt pitääkin muuten muistaa sanoa tänne, että vasta saakka se, että tää viimeinen sahaus kun tehdään, niin ei kannata sitä sahata ainakaan kovin paljon tuonne alapuolelle noita vastasahauksia, koska siinä voi käydä silleen, että tuo laippa jää tuohon kantoon kiinni sitten. Silloin sille käy silleen niin, että menee ihan vääräksi tuo laippa. Nyt näette, että miten tää ei saha niinku tää lyhytlaippainen koura ei suostu sahaamaan tässä ei mihinkään päin tota noin. Niin vaan kylmästi mentävä tuon verran eteenpäin, niin sitten rupee sahaamaan. Vaikka nähtävästi sahaa huonosti siitäkin. Ja. No nyt se lähtee menee. Tää on huono koura kyllä tehdä näitä isoja puita. Pitäis olla se pitempi laippaversio, niin se menis niin, että heilahtais nosta läpi. Tää sille minkä maha, että mut on pistetty taas tällaiseen mehtään hakkaamaan. Toivottavasti ei oo seuraava kone enää lyhyt laippane. Niin huono tuuri on, niin meikäläinen vaihtaa kyllä sitten työantajaa samaan tien saakeliin. Ja tätä kuusi vuotta kironut tätä saakelin lyhytlaippasta kouraa näiden isojen puitten kanssa. Että nyt on niinku alakalan mitta täynnä jo. Sekki oli oksien varassa. Ei kestä kourassa kiinni. Karsitaan vaikka tätä vähän. Nyt meni pelaamiseen. Jokuhan se sanoi, että näiden ylisuurien kanssa tekeminen niin ei ole helppoa hommaa, niin minä kyllä voin sanoa, että ihan oikeasti ei todellakaan ole helppoa hommaa. Että näiden kanssa voi niinku kiireet unohtaa. Peruutetaan nyt tänne edelliseen kasaan sitten kun lähdin peruuttamaan. Vaan pituus kohalleen. Siitä. Alkaa olla kohta 4 mottia jo puuta täynnä. Nyt on jo 4,5 mottia. Vaikuttaa siltä, että tää menee jo yli 5 motia tällä puolella. Oksaa on taas niin hemmetisti, että
ei voi muuta kuin toivoa, että ei ole liian paljon, mutta tuki minä näen nyt tällä kertaa tästä teen. Jos olisi vähänkin enemmän, niin sitten olisi kyllä otettava taas sitä sellua. Tehdäänpä tästä vähän pitempi, kun siinä on mutkaa. Siinä on vähän mutkaakin kyllä joo. Maksimikokoiset oksat ja mutka keskellä, niin helppo päätös tehdä kuituun lopulta. 5 mottia 326 litraa. Tämä on varmaan iso puu, minkä minä olen tehnyt videolle niin sanotusti. Ainakin tuosta kopilaista kuvaa. No on se yksi puu, minkä muissa mulla oli kamera ulkopuolella, niin se oli jotain 5,5 motin puu. Lohkes noin päin, ettei lähtenyt sitä tukiin. No, tahataan se tuodaksi samaa tietä. Se on jo hyvin lähellä, ettei ole yli paksu sorvi. Kalutaan tuo yksi viimeinen 5 mottinen tuolta noin vielä. Ja kaava sen tänne päin. Tätä joutuu vitsi vähän karsimaan. Tästä ei ole terää tylettänyt. Pikkasen olisi voinut karsia tuota edellistäkin. Mutta päätähän nuo onneksi olla poikki nuo oksat, niin ne enimmät siitä tippus. Tuo puu oli jo 32 metriä 10 senttiä näkyy olevan pitkä. Tää on minun mielestä iso. No en ole nyt ihan varma, olihan tuo kyllä aika iso tuo äskönen. Eihän tää mahu kourakaan. Ei saakeli. No, yritetään kaataa tää tällä konstilla. Tällä kertaa en piti ruveta tekemään. Tekemään tästä sellua tyveltä nyt heti ainakaan. Monestikin kun tällainen puu on, niin toivoisin, että se olisi umpilaho, että se helpotti sitä omaa päätöstä niin paljon. Ei tarvitsisi miettiä sitä niin, että tekisikö tuo sellun vai ei. On tää kyllä iso puu. Jokohan ruvetaan lähentelemään 5,5 muttia tai yli. No, katsotaan, jos sitten myös sahataan jotenkin päin nurin. Siellä minä parantelen kyllä koneen asentoa. Mä en nyt oikein luota sitä kaataa tuosta niinku sivusuuntaan. Vaan minä haluan tänne kouran tänne ihan takapuoleen. Mä saan niin sanotusti maksimaalisen työntöteho tähän puukaatoon ja nyt se voi kyllä mennä tuonne kasaan, palametten puitten kasaan päälle, mutta ei se mahu yhtään tuossa. Tuosta se kävisi paremmin. Otetaan vähän vielä auki tuosta enemmän. Ei ole ihan katselematta, niin rupeaa kallistumaan jokin päin. Sääkeli rupeaa koneen päälle kallistumaan, niin voi sanoa, että sit on kun siinä paikka. Onneksi tyyli keli, niin on, että pelivaraa on. No, tästä se mahtuu kaiken parhaiten kouraan.
Tästä myös se kaave. Nyt se ei... Tuo laippo meinaa upotettaa. Nyt se lähtee. Jänniä paikkoja joskus näette kanssa. Sinne meni. Meni suoraan sanotusti täydellisesti. Nyt mä teen ehkä silleen niin, että jos tää korva mahtuu tuohon tyvelle, niin jos ottais lumpi siitä, ettei tarvitsisi ottaa sitä sellua. Mutta jos ei se mahu tuohon koura, tuohon tyveen kiinni, niin sitten siitä on pakko tehdä taas 2-metrinen sellu. Ai että ku. On kyllä siinä rajoin. No tuo. Ei meen on mahtu. Annetaan nyt vähän aikaa tässä näin, jos se kohta mahtuu. Sitten tehdään karsinta. Nyt voisin kyllä lyvän vetoa, että tää alkaa olla lähelle 6 motin puu. Tosta se on melkee. Mikä sitä nyt vaivaa, että se ei meno yhtä ottaa kiinni. Vaikka se alta 75 senttiä tuolta tuolta. No, toivotaan. Takaisinpäin sieltä vähän sen matkaa. Kun piti esivalinta vaihtaa, niin nyt tää ei mennä. No niin, nyt se olisi mitassa. Saisi poikki vielä. On nimittäin niin paksu tältä kohdalta, että ylettääköhän laippo vielä läpi. Siitä lähti tota 1838 litraa tuo ensimmäinen pölö. Nää on kyllä pituusmitaa kanssa käyttö vaan varmistamatta näistä, kun menee raakiksi, niin hieno homma. Se oli vähän reilu 1500 litraa tuo pölykky. Siinä on liian iso poikaoksa todennäköisesti, mutta ei myö välitetä sitä tällä kertaa. Mennäkö on raakit, jos on mennäkseen. Nyt on 4,5 mottia lähtenyt puuta tästä rungosta. Voit siirtää se vähän parempaa paikkaa, ettei ne kaikki ole tuolla levällä sitten eessä. Ja tälle puolelle ihan. Tässä ihan niin paksut oksat on kuin siinä, minkä mietin vähän aikaa sitten järven rannasta. Hyvinkin nöyrästi mennöön nähtävästi tuon kouron läpi tästä. Pikkasen vielä eteenpäin. Thank you.
kappia ottaa takaisin päin. Hitto, kun on latva poikki. Pysataan kuvaa tuosta. Elikkä tää on 5 mottia 880 litroa. Siitä se olisi ollut yli 6 motin puu, jos olisi ollut ehjä. Ehjä latva. Tukkirosetti tuli 100 siitä. Se rupeaa jo lähentelemään 400 euroa tiliä. Aapistele tästä yhdestä puusta. Joo. Nyt on saatava. Ei pidä kiinni, ei yhtään tässä, kun nämä rullatkin jo työntää tuota puuta ulospäin tästä näin niin sanotusti. Tää pitää saada tää ylimääräinen pätkä tästä. Tässähän se loppuvuoro meneekin, kun sahailee taas sitä. No, nyt se saatava kiennettyä. Pitäisköhän tuo käydä ihan mittaamassa piruuttaa, että oliko se alta 75 senttiä vai pitääkö ottaa moottorisahaa huomenna mukaan ja tehdä siitä alta 75 senttiä, niin toisaalta minä en kyllä moottorisahaa saa täällä käyttää täällä mitään. Niin mä sanoisin, että se on siinä ihan rajoilla. Niin sitten. Joo, laitan tähän kypärä päähän ja käyn vähän mittaamassa. Samalla minä voin lopettaa tämän kuvaamisen siihen. Niin. Samalla näette, minkä kokoinen murkula tuo on. No niin. Selfie otettava. Tämmönen pikkumurkula tää on. Halakekin vielä. Tuo halakeema ei ole kyllä tullut sahauksesta, se on tullut ihan jostain muusta. Vittu, se on 76 senttiä. Paska! No, jos ne tuon takia sen raakkaa, niin sitten, voi. Pituus on just niin kuin pitääkin. Hyvä. Sitten pitää aina muistaa mehtäkonekuskia ja opiskelijoita. Tuokin pölökky tuossa, niin se voi milloin tahansa pyörähtää periaatteessa tuosta noin. Jos se pyörähtää minun päälle, niin minä melko varmasti kuolen tänne mehtään sitten. Kun ei ajomieskään täällä näin, mutta se on semmoista. Joo, eiköhän tää video ollut tässä, ei muuta kuin morjesta.